Jutta Films med TV Sport och kommit till första dagens landslag i Borgå. Tervetuloa ensimmäiseen lasten Vaasa-hiihtoon täällä Porvoossa. Lisää voittoja on varmasti tiedossa teille kaikille tulevaisuudessa. Onnea ja menestystä. Kiitos. Tack. Kiitoksia. Saa tulla! Kombara! On Dashien starten, siinä tapahtui lähtö. 260 räpiöt päälle nuorta hiihtäjää lähtien kiertämään tuonne Kukon niemen metsään tai tähän peltoalueelle riippuen siitä mitä matkaa hiidetään. 5 kilometriä on näillä vanhemmilla ja juoksen voittaja vähän enemmän. Ja sitten 1,5 kilometriä on 6-8 hiidettävänä matkaa. Ja sieltä tullaan suurin massa, joka lähestyy tätä ensimmäistä suuttaa mukaan. Ja siellä joku jo pikkasen kaatuneekin, mutta ei hätiä mitään ylös vaan. Tässä tulee upea juttu ja turha kiire pois. Sitten Inga Hosa Juunoinen. Kaamen varaa, missä miltaan tähän yhtään viedään sen tosiaan pothiikki Porvolista. Naatitaan. Hiljaa hyvä tulee. Turha kiire pois. Ei mitään vapaalla tyyliä, luukurityyliä. Tänään ei ole sallittua, vaan mennään perinteistä tyyliä. Niin siirrämme klassiktiilidaa. TV-viikossa kaikki ovat noudattamassa tätä kyseistä neuvoa ja toivomusta, että mentäisi pertsalla. Niin kuin hiihtoratista kutsuu, se on pertsaa, mitä tänään mennään jo. Se jellää pertsaidaa. Jaa, Porvo menee ensimmäistä kertaa. Ja ensimmäisen kerran tämä kyselykin tuolla Ruotsissa hiidettiin vuonna 1922, että siitä on jo aika monta kertaa lumet sulanneet Porvoojoelta, kun tuolla Ruotsinmaalla on jo hiidelty tätä Vaasaloppetia ja matka on ehkä vähän pidempi siellä. 90 kilometriä on tuo oikea Vaasaloppetti. Kuvaa tiukasti näitä hiihtäjiä, hyvän makea. Kieli keskellä suuta, että kohta tulee upea tilannekuva. Ja Liivillä on aina riittää potkua, siinä on tasatyöntöä. Siellä tullaan voituloon. Siinä voitte mennä tuonne mäkkäriin, niin kuin me sanotaan kansankielellä, ja sitten nauttia niitä virvokkeita tai mitä siinä nyt saakaan sillä. Minä en tarkkaan tiedä, mutta varmaan jotain hampparia ja ranskalaisia jotain juomaa. Sehän ei tietenkään ole urheilijan jokapäiväinen ravinto, vaan se nyt on vain tällainen pieni erikoisuus. Aina silloin tällöin voi käydä tuolla mäkkärissäkin sitten ottamassa. Ja täällä tulee ensimmäinen hiihtäjä, kuulkaa tänne maalialueelle ja tuo numero vilahti aika nopeasti, joku 400 ja jotainhan siinä oli. Kyllä sen kohta tosta näen, tai eikä näekään, kun se meni jo tuonne, se on vaan tuossa rintapielessä, mutta eka hiihtäjä 1,5 kilometrin takana mitalikaula. Amos Nordman, första skidaren som har kommit i mål. Bra Amos Nordman. Du gjorde histori, eli Amos Nordman teki historiaa täällä Porvoossa. Hän oli ensimmäinen Vaasaloppetin maaliin tullut hiihtäjä. Bramos! Hyvä Amos, hieno veto, sanotaan näin musiikkitermeillä. Hyvä veto, hyvä buuki. Sitten tulee 480, som följande har vi 480. Jonne Nieminen, som kom till mål där. 485. Du gjorde det, du kom till mål. Bra. Kom ihåg att ta överraskning på sig. Och nummerlappen får du hålla också. Eli tuo numerolappu saa jokainen pitää. Sitä ei tarvitse niinku mihinkään viedä, vaan sen saa pitää vaikka olohuoneen seinälle raameihin ja näyttää kaikille kateellisille sukulaisille. Katso, hei, mä oon ollut Vaasa-hiihdossa. Jaavari mei Vaasa-loppet. Ja nästan världens bästa skidare. Mä oon melkein maailman paras hiihtäjä. Yllätyspussi pitää sisällään. Ois se vaan ihanaa saada yllätyspussi. Jag skulle vilja gärna få ha en sån här överraskningspåse också. Ta munnen där inne. Jag blir inget nyfiken. Om någon gång man berättar till mig så när ni får den här påsen, mennään eteenpäin, katsotaan, sieltä tulee taas hienoa tyyliä. Aivan upeata tyyliä on muuten havaitteista. Kyllä histo tuleekin kun sieltä tulee 465, 465 där åtminstone. Eero oli tarvitsi pyrkkelika ja loppukiri tuli sieltä. Ja 465 oli Eelis Johansson. Varastaa tuottavat käydä mennään. Täällä Vaasaloppetti täällä tulee. Arvoisat vanhemmat, eli tuolla teltassa, siellä on tällainen buffet, niin sieltä voi sitten asevelihintaan ostaa itselleen vähän makkaraa ja kahvia ja mehua ja sen semmoista, ei muuta kuin sinne. Alltså föräldrarna om ni vill törstiga eller hungriga, då har vi tillfälle till sådana bufféer, där kan man köpa sen korv och kaffe och bullar etc. Ei muuta kuin siihen suuntaan, mutta sieltä tuleekin sitten loppusuoraan tämä ensimmäinen 5 kilometrin miespuolinen hiihtäjä, nuori herra.
Kohta saadaan varmaan näitä kenties tuo numero tuossa näkyviin ja hän tulee siis saamaan totta kai sen mitalin. Maatalottas mitalin ja tuota äsken heittäyteen maaliin tuli ja onneksi siellä on sukulaiset ja auttamassa äistä varmaankin antaa lohtua ja apuakin Kosalin kaiken muun lisäksi. Ei koskaan lomaa. Tää Jaha, taitaa olla sellainen niin sanottu luova tauko nytten. Luova tauko on hyvä hetki mainostaa jotakin ja minähän mainostan teille tulevia kilpailuja, mitä täällä on tapahtumassa lähiaikoina täällä Porvoon läheisyydessä, lähimaastoissa, kaupungeissa. Tapari Lövinge, laturetki, 27. päivä. 7. och Sipon Susi Varilunken Sipon Susihiihto 6.3. och 13.3. Aktia Junior Cup här i Borgå i Hellberghallen. Näin. Ja nyt taas tulee 5 kilsan hiihtäjä, där kommer de som har skidat 5 kilometer. Är det 161 on 161 on kyllä. Näin tuli nyökkäys, eli kuittaus. Tarkoittaa sitä, että Axel Nordman kommer till mål och där kommer Axel till mål på en sån här jättefin Ole Andersson. Fyra Sami Sende. 808. Oliver Mansner tror jag kommer nej, det var Oliver det där nu. Nu ska vi kolla det här domaren. Jag vill säga riktigt fel. 100 någonting är det. Jag svänger lite. Matti Kärnäkö tytär numerolappua ja tänne päin. Mä näen kuka hän on. Hän on 108. Kyllä, 108. Tämän mukaan on Oliver Mansner. Bra. Startti mål. Näin Oskar Hackman tuli maaliin numerosta 50. Bra Oskar. Ja sitten tuleekin jo suuri joukko porukkaa 202, 202. Max Stalkvist kom där till mål, eller kommer nu som mest. Näin Max maalissa.